vanhalla näin. Tää kääntää vasta. Tää on tiukempi oikein. Täys. Pidä vasemmalla. Lasko lämmin. Hyvä. Vähän oikein. Ota tarkasti. Hyvin menee. Vähän vasemmalla. Ei paha. Ota oikein. Tulee melko pinksaus. Ja se on. Tää oli vapaa. Tää on tiukempi vaan. Voi olla vaan se, että tulee ryhtyä ja tiukka oikein. Pitkä. Menee hyvin. Peristeys oikein tuolta merkiltä. Aika ahdas. Ja samanlainen perä. Vähän liitää jarru. Voi mennä kakkosella. Aika jouhee. Vähän pohja. Tuolta aika tiukka vasuri. Sillalle. Voi olla liukas. Viisto menee melkein täyttä. Tarkka. Sieltä metsästä. Ei vielä. 50 vaan sen. En tiedä yhtään onko tiellä. Se on ojassa vai? Anna mennä vaan. Ja vaalin jälkeen tiukka takapino. Aada.
oikee. Mene, anna mene. Oh, bad boy. Ei vielä voi. Nyt voi. Oiva oikein, oiva vasen, tiukka alamäki oikein. Mutta vähän joo. Hyvä. Tiukka oikein. Samanlainen vasen. Menee vasen täys. Menee tääkin. Vähän pois. Mene. Hyvin vääntä. Täys. Siihen vähän pois oikeeseen. Joo, hyvä. Voi vaan sen otan nipylle vähän pois. Käsittely vasen. Menee kakkosella. Ässyköihin pois. Siitä vähän tiukempi vasen. Oikee täys. Nyppyn jälkeen pois. Oikeet nypyt täyttä. Siitä nypyltä vähän pois. Ja vasen tiukka. Hyvin menee, anna mennä vaan. Jeesi, sieltä vasen tiukka. Tää oli aika jouhea kans, kun vain oikein linja. Nyt tuoikin olen täys. Siitä tiukka. Aika paljon.
Oulun, mutta... Vähän tähän seuraan. Tässä on niin.